Tiesitkö, että Suomen matkailuelinkeinon osuus bruttokansantuotteesta on suurempi kuin esimerkiksi kaivostoiminnan tai vaikka metsäteollisuuden? Toimialalla työskentelee 140 000 suomalaista. Heidän osuutensa on jopa 5,6% kaikista maan työllisistä. Matkailulla on myös merkittäviä kerrannaisvaikutuksia. Yksi matkailueuro tuo jopa 56 senttiä lisäarvoa muille toimialoille. Käytännössä tämä tarkoittaa, että jos jokainen meistä tekisi yhden kotimaan matkan lisää, kasvattaisi se matkailun kokonaiskysyntää 800 miljoonaa euroa. Uusia työpaikkoja syntyisi tämän myötä jopa 7000, erityisesti nuorille. Ekologinen lähimatkailu on kuuminta hottia koko maailman mittakaavassa. Miksi siis lähteä merta edemmäs kalaan, kun Suomi on täynnä paikkoja, jotka vain odottavat löytymistään?